väsinyt. Minä olen väsinyt. Minä olen väsinyt. I am tired in English. Second phrase is talu on suur. Talu on suur. Talu on suur. Talu on suur. In Finnish, talo on iso. Talo on iso. The house is big. The house is big. In Estonian, it's like talu is not a house, but it's like old farmhouse kind of thing. So yeah. Se on kala. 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 Tämä on kala. Tämä on kala. Tämä on kala. This is a fish. This is a fish. Kus sinä olet? Kus sinä olet? Kus sinä olet? Kus sinä olet? Missä sinä olet? Missä sinä olet? Missä sinä olet? Where are you? Where are you? Hello, where are you? Mulla on koira. Mulla on koira. Minulla on koira. Minulla on koira. Mulla on koira. I have a dog. Mulla on koira. Minulla on koira. I have a dog. Number 6. Number 6. Number 6. Me läheme kooli. Me läheme kooli. Me läheme kooli. Me menemme koulun. Me menemme koulun. We are going to school. Me lähemme kooli. Me menemme koulun. Number 7. Ta lueb raamatut. Ta lueb raamatut. Hän lukee kirjaa. Hän lukee kirjaa. Hän lukee kirjaa. He or she is reading a book. He or she is reading a book. Vesi on kylm. Vesi on kylm. Vesi on kylm. Vesi on kylmä. Vesi on kylmä. Wait, that was so easy, the last one. Vesi on kylmä. The water is cold. The water is cold. So let me search another thing.
vesi.